rauhallista, leppoisaa, hyvän tuulista ja ennen kaikkea joukkuepeli. Sellaista on pipolätkä, jota pelataan esimerkiksi Helsingin Käpylässä joka maanantai. Homma on lähtenyt oikeastaan siitä liikkeelle, että vaan kavereiden kanssa mietittiin, että mitäs sitä voisi vähän jotain sporttailla ja nähdä vähän enemmän. Ja siitä oikeastaan tämä meidän urheiluseuran nimi Käpylä maanantai tuleekin, että ei ole vaikeuksia sit muistaa, että milloin piti olla ja missä. Mikä on sun mielestä niin kuin pipolätkän sielu? No kyllä se on se vapaus pelata just niin kuin haluaa. Se, että kaikki voi pelata samassa. Täällä on tosi paljon erilaisia ihmisiä. Ja että mäkin uskalsin vaan tulla kysyä, että hei, et saaks tulla mukaan pelaa. Niin se on musta tosi kiva. Pelikentille voi siis vaan pelmahtaa, eikä varusteidenkaan suhteen ole juuri vaatimuksia. Varusteet on todella kevyet. Tästä riittää periaatteessa luistimet ja maila, niin voi tulla pelailemaan. Ja siis ylipäätään tää on sellainen todella matalan kynnyksen peli, että tänne voi niin kuin kuka tahansa voi tulla mukaan. Käpylän maanantaiseuran aktiivisimmat pipolätkäilijät ovat perustaneet Save Pond Hockey, eli pelastetaan pipolätkä ilmastoliikkeen, joka järjestää joka vuosi turnauksen ilmaston hyväksi. Turnaukseenkin saa tulla pelaamaan kuka tahansa. Miten peli tänään kulki? Peli meni ihan, vähän kiirettä tuli, aika kova vauhtista porukkaa. Mikä saa teidät hakeutumaan pipolätkäkentille vuosi vuoden jälkeen? No niin kuin mä sanoin, niin mä oon yli 60 vuotta käynyt pelaamassa eikä aio pois pysyä niin kauan kuin luistimilla pysyy. Se on hurja kivaa ja tietysti sitten paitsi että saa liikuntaa, niin sitten on kiva pelata joukkueessa. Save Pond Hockey-turnauksia järjestetään ympäri Suomen. Tänä vuonna Helsingin turnaus keräsi varoja päästökauppaan. Sellaisen CO2-esto yrityksen kautta niin ostetaan päästöoikeuksia tuosta EU:n päästökaupasta. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että me ennaltaehkäistään päästöjä syntymästä. Eli EU määrittää tietynlaisen sellaisen hiilibudjetin, päästöbudjetin, josta me nyt sitten vielä lohkaistaan vielä pieni sivu pois, mikä tarkoittaa, että oikeasti ilmakehä pääsee vähemmän päästöjä. Turnaus tuotti noin 10 000 euroa päästökaupan hyväksi. Ja hauskanpitoa piisasi aamusta iltaan. Mikä on pipolätkän sielu? No sielu on se, että me saadaan olla yhdessä ja pelata ja pitää hauskaa. Et onhan se mahtavaa, että joka ikäluokassa saadaan pelata ja kaikki on mukaan tervetulleet.